Ei mene kuitenkaan vieläkään, niin sitten aivan kohdalleen Kosastulta erittäin väkevä kova taklaus ja käsi nousee pystyyn, niin se tarkoittaa sitä, että nyt on ulosajo kyllä aika lähellä. Siellä vedetään todella rajusti. Nyt sitten Kovartsikin veljeksistä on Rei, joka tässä pelissä on vain mukana, niin laitaa vasten ja siitä sitten Christian Kosastul, joka pelaa tänään kuudetta otteluaan, vetää todella tulikiven katkuisen taklauksen ja nyt on lähellä, ettei niin sanotusti paraatiovet kutsu Norjan maajoukkue pelaajaa. Tänään siis vasta kuudes ottelu Kosastulille ja todella harmillinen ja myöskin vaarallinen tilanne siitä lopulta tulee sitten. Tietenkin aina on selvää se, että jos pelaaja niin kuin vähän näyttää siltä, niin loukkaantuu, niin se ei tietenkään ole hyvä asia. Jukurit on kärsinyt näistä muutamista pitkistä loukkaantumisista. Puolustaja Oliver Larsen, myöskin Miikka Pitkänen on ollut erittäin pitkään poissa. Ja myöskin Mihail Kovarčík, velipoika, on kokoonpanosta poissa. Ja Kosastul istuu siellä, mutta katsotaan istuuko vai lähteekö niin sanotusti isoista ovista pihalle. Tässä vielä uudelleen sama tilanne ja erittäin rajusti Kosastul ajaa sinne laitaan. Ja nyt sitten seurataan, mikä on tuo tuomio. Andrei Kovarčík puhaltaa ja tulee tuonne pelaaja-aitioon. Ja laitetaan klausilla, Kosastul siitä selviää, joten ei tarvinnut IFK on sitä isoa rangaistusta kärsiä, mutta joka tapauksessa Kosastulille siis laitetaan klausista rangaistus tulee.